Arvoisa pääjohtaja, kaupunginjohtaja, hyvät ystävät. Tervetuloa THL, Hämeenlän kaupungin ja kanta sairaanhoitopiirin järjestämään Terveyssos 2018 tapahtumaan. Tapahtuma tuo yhteen sosiaali- ja terveysalan päättäjiä, suunnittelijoita, yrittäjiä, ammattilaisia niin julkisilta sektoreilta kuin yksityiseltäkin puolelta. Tapahtumalla on pitkät perinteet, Vuonna 1990 järjestetyn ensimmäisen terveyshu-tapahtuman teemana oli hoivaa hoivatyö yhteiskunnan ylläpitäjän. Kuluneiden 27 vuoden aikana tarkastelu on painottunut toimivaan arkeen, hyvinvointivastuuseen, teknologiaan, laadukkaisiin palveluihin, innovaatioihin ja kansainvälisyyteen. Vuonna 2018 tartutaan toimeen on tekojen aika. Tahtoa toimeen tarttumiseen näyttäisi olevakin, hyvät ystävät, sillä tapahtuma on loppuun myynti. Tämä tapahtuma loppuunmyytiin myytiin ennätyksellisen aikaisessa vaiheessa, enemmän väkeä olisimme ottaneet, mutta tämäkään tila ei siihen riittänyt. Mutta kaupunginjohtaja Timo Keonakkala on luvannut, että alustavasti on suunnittelussa tämän tilan laajentaminen, joten seuraavina vuosina sitten pääsemme ehkä vielä tuplaisoon tilaan ja katsotaan, että onnistumme silloinkin sitten täyttämään tilat. Hämeenlinnahan sopii oivallisesti tapahtuman järjestäjäpaikaksi. Onhan kaupunki toisaalta Suomen vanhin kaupunki ja täältä on lyhyt matka aika moneen paikkaan. Hämeenlinnalaisena Helsinkiin pendelöivänä olen sen todennut ihan käytännössä jo monien vuosien ajan. Suomen ensimmäinen rataosuus muuten avattiin juuri Helsingin ja Hämeenlinnan välille. Vuonna 1862 vaikka VR nykyisin aika aktiivisesti pyrkii hankaloittamaan Hämeenlinnan pääsyä lopettamalla useita vuoroja Hämeenlinna-Tampere-akselilta, on tänne terveysostapahtumaan tapahtumaan kuitenkin saapunut väkeä kaikkialta Suomesta, niin junilla, linja-autoilla, henkilöautoilla kuin kaikilla muillakin mahdollisilla keinoilla. Vaikka hämäläisen perinteen mukaisesti ei kannata hätäillä, on täällä Kantahämeessä ja Hämeenlinnassa saatu aikaan monenlaisia uudistuksia ja muutoksia. Lähes kymmenen vuotta sitten jo onnistuttiin purkamaan kaksi kansanterveystyön kuntayhtymää. Niiden hautajaistilaisuutta pidettiin kahdeksan ja puoli vuotta sitten tässä samassa salissa, ja silloin tekniikka petti täydellisesti. Ja nyt odotan, että tämä tilaisuus menee ilman tekniikan pettämisiä. Kuntayhtymien Kurkaminen silloin oli suuri työ, se ei ollut suinkaan pieni ponnistus, ne tehtiin valtavasti työtä. Ja sitten täällä liitettiin yhteen Hämeenlinnan seurun kuusi kuntaa. Tosin aika monen vuoden harkinnan ja yhteistyöharjoittelun jälkeen mukana olleet muistavat hyvin. Se oli tuskallista ajoittain, mutta lopulta saatiin aika hyvä kuntaliitos aikaiseksi. Yhteistyötä ja harjoittelua siis tarvittiin, niin niitä tarvitaan jatkossakin. Voidaanhan ajatella myös, että vastahankaista hitautta voidaan toisaalta pitää myös salaviisaana harkitsevuutena. Toinen hämäläinen ominaisuuspiirre on hiljaisuus. Siitä huolimatta alueella on eri toimijoiden yhteistyönä kehitetty sosiaali- ja terveydenhuollon palveluja, on kokeiltu ja on opittu esimerkkeinä näistä tällä alueella tehdeistä malleista voisi mainita tila- ja tuottajamallin, elämänkaariajattelun, avohoidon kanavamallin, Forsan seurun terveydenhuollon, sitten sosiaali- ja terveydenhuollon kuntayhtymän ja viime vuonna käynnistyneen kokeilun. Maakunta on ollut aktiivi erilaisten kokeilijoiden alusta jo yli kymmenen vuoden ajan. Harvapuheisuudesta ja turhan hötkyilyn välttämisestä huolimatta, täällä on siis saatu todella paljon aikaiseksi. Usein auttaa, kun asiat saavat jonkin aikaa tekeytyä. Tekeytyminen on hämäläinen verbi, sitä ei välttämättä kaikki muut tunne. Se tarkoittaa sellaista, että asiat ovat jonkinlaisessa tilassa, ne eivät välttämättä liiku kovin aktiivisesti eteenpäin, eivät mene taaksekään päin, eivät mene paremmaksi eikä huonommaksi, ne niin sanotusti tekeytyvät. Olisiko näin, että tekeytymisellä olisi sitten kuitenkin lopulta positiivisia vaikutuksia siinä vaiheessa, kun isoja reformeja lähdetään viemään eteenpäin. Ja Mietin itsekseni, että olisikohan näin myös sote kanssa, kun se on nyt aikansa saanut tekeytyä, ollut välillä aktiivisen, välillä vähän hitasemman tekemisen tilassa, niin jokohan olisi nyt aika sitten mennä eteenpäin. Kahden päivän aikana kuulemme runsaasti puheenvuoroja ja toivon myös teidän osallistuvan hyvin aktiivisesti keskusteluun. Vaikka täällä Hämeessä ollaankin, unohdetaan stereotypia hiljaisuudesta, keskustellaan aktiivisesti, avoimesti, reippaasti, tarvittaessa railakkaastikin. Tässä pääsalissa on käytössä viestiseinä tänään iltapäivällä seminaareissa sekä huomenna. muistakaa myös twiitata ahkerasti hashtagillä tervesos. Ja totta kai kaikkein tärkeintä, keskustelkaa ystävien, kollegoiden, tuttujen ja tuntemattomien kanssa aktiivisesti. Se on yksi tämän tapahtuman parhaista anneista. Kuten alussa sanoin, tilaisuus on loppuun myyty ja meitä on täällä paljon. Salit täytetään tulojärjestyksessä, joten no olettehan ajoissa paikalla, mikäli haluatte varmistaa paikkanne saleissa. Joneen välttämiseksi lounaa tarjotaan kolmessa eri paikassa ja oman lounaspaikan voitte tarkistaa nimikorteistanne. Sisän tuolla Aallon infopisteessä on meitä järjestäjien väkeä. Siellä kannattaa käydä kysymässä neuvoa nykästä siitä vaalean sinisestä T-paidasta vähän ja pyytää apua. Nyt minulla on kunnia kutsua lavalle tilaisuuden järjestäjätahojen edustajat. THLn pääjohtaja Juhani Eskola, Hämeenlinnan kaupunginjohtaja Timo Kenakkala ja Kanta-Hämeen sairaanhoitopiirin Hannu Juvonen. Olkaa hyvä, herrat. Kiitos Marina. Hyvät terveysospäivien osanottajat. Hämeenlinnalainen ylijohtajamme avasi tämänvuotiset terveyssospäivät varsin paikallishenkisissä tunnelmissa. Minäkin voisin jatkaa hehkuttamista sillä, että vietin ison osan lapsuudestani Hämeenlinnalaisten isovanhempieni kanssa. Toiset Iso Toinen mummolani on rajan takana Janakkalassa ja siellä on nyt myöskin meidän perheemme maapaikka. En kuitenkaan näillä ansioilla röystäile, vaan siirryn kansalliseen perspektiiviin puhumaan avajaisissa soteasioista. Mikäli maan hallituksen toive toteutuu, niin juhannuksen alusviikoilla hyväksytään sote-lakipaketin -laki, ydinlaita. Sote- ja terveys, terveys, sosiaali- ja terveyspalvelut eivät kuitenkaan uudistu yhdellä puhemiehen nuijankopautuksella. Lakipaketin hyväksyminen eduskunnassa on vasta puolimatkan krouvi matkalla sujuviin palveluihin. THL on kulkenut sote kanssa pitkän yhteisen tien. Olimme käynnistämässä uudistusta painottamalla kerta toisensa jälkeen sen välttämättömyyttä. Olemme tehneet aloitteita, olleet mukana uudistusta valmistelevissa työryhmissä ja julkaiseet vaikutusarvioinnit kaikista vuosien varrella tehdyistä lakiesityksistä. Me olemme keskustelleet, debatoineet, antaneet haastatteluja ja kirjoittaneet mielipidekirjoituksia. Nyt näyttää siltä, että sote on kyllin hyvä toimeenpantavaksi. Uudistus ei tästä enää uusia organisaatiokaavioita piirtämällä parane. Käytäntö tulee kuitenkin paljastamaan julkista debattia, paremmin uuden lainsäädännön puutteet ja kehittämiskohteet. Pääjohtajakauteni alussa kannoin huolta siitä, että sote-uudistuksen valmisteluvaiheessa tulee kuunnella asiakkaan tarpeita. Nyt pitää viimeistään katsoa, tavoittavatko uudistuvat palvelut todella kaikki palveluja tarvitsevat. Ajattelen tässä myös ikääntyneitä, vammaisten eri ryhmiä ja muita, joilla on vaikeuksia pysyä digitalisoituvan yhteiskunnan ja uudistuvien palveluiden mukana. Samoin on hyvä miettiä, onko tavassamme tuottaa palveluita jotain sellaista, joka osaltaan kasvattaa väestöryhmien välisiä eroja sen sijaan, että kuroisimme eroja umpeen. On sinisilmäistä luottaa, että uudistuksen yhteydessä laajenevat palvelumarkkinat tuottavat aina ja joka paikassa terveyttä ja hyvinvointia tasapainoisesti. Toinen ääni, jota olen kaivannut, on sosiaali- ja terveystyötä kunnissa, terveyskeskuksissa, laitoksissa ja sairaaloissa tekevien ammattilaisten ääni. Iso uudistus ei onnistu, jos ette te motivoidu uudistukseen. Tai jos ette koe sitä mielekkääksi mahdollisuudeksi uudistaa omaa työtänne jotta toimeenpanovaiheessa valuviat ja lastentaudit saadaan minimoiduksi on tärkeää että te ammattilaiset suhtaudutte avoimesti uuteen sotemaailmaan. Toivon, että otatte tilaisuudesta vaarin ja käytätte osaamistanne, jotta uudistuksen alkuperäiset tavoitteet toteutuvat. Palveluiden saatavuus paranee, sosiaali- ja terveyspalvelut saadaan integroitua sujuviksi palvelukokonaisuuksiksi ja kustannusten kasvu pysyy kurissa. Hyvät ystävät, perinteisesti sotehenkilöstöön on liitetty vahva ammattiosaaminen, sitoutuminen ja ahkeruus. Jatkossa tarvitaan entistä suurempaa epävarmuuden sietokykyä, kykyä toimintatapojen joustavaan muokkaamiseen sekä mahdollisuuksia työn ja osaamisen jatkuvaan kehittämiseen. Hyvä johtaminen, toimiva työn organisointi ja selkeät tavoitteet ovat paitsi hyvinvoinnin myös onnistuneen muutoksen ytimessä. Toivon, että te sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisina antaisitte oman panoksenne uudistuksen arviointiin ja jatkotyöstöön. Yksi valmisteluvaiheen hyvistä kokemuksista on ollut, että suomalaisessa järjestelmässä hyvin perusteltu kritiikki ei kaju kuuroille korville vaan se otetaan huomioon. Antakaa äänenne kuulua sotejärjestelmän rakentamisessa myös täällä terveyssospäivillä. Kiitos. No niin, hyvä yleisö, hyvät naiset ja herrat, oikein lämpimästi tervetuloa tänne Hämeenlinnaan ja tälle meidän hienolle verkatehtaalle. Oli tosi mukava kuulla, että tämä on erittäin suosittu tapahtuma ja tuonne myöskin ovien ulkopuolelle jää sitten väkeä. Ja se, mitä juteltiin äsken tämän verkatehtaan laajennuksesta, niin itse asiassa se on meillä suunnitteilla. Ja kun seuraava tapahtuma tulee Hämeenlinnaan, niin ehkä me sitten saadaan myöskin kapasiteettia nostettua ja sitä kautta saadaan kaikki halukkaat sitten mukaan tänne Hämeenlinnaan ja Verkatehtaalle. On tosi hienoa, että tämän vuotinen tapahtuma pidetään täällä Hämeenlinnassa kaupungissa, joka sijaitsee täällä Suomen kasvukäytävän keskellä. Eli kasvukäytävä on se vyöhyke, lähtee tuolta Helsingistä hämellinnan Tampereen kautta Seinäjoelle. Ja noin 50 prosenttia Suomen bruttokansantuotteesta tulee tämän kasvukäytävän vaikutusalueelta. Voidaankin sanoa, että jos tämä kasvukäytävä voi hyvin, niin koko Suomi voi hyvin ja myöskin päinvastoin. Eli se näkyy myöskin sitten täällä, täällä sitten Hämeen, ja täällä kasvukäytävällä. Tässä kokonaisuudessa Hämeenlinnalla on erittäin keskeinen sijainti, eli noin puolentoista tunnin ajomatka säteellä on yli kolme miljoonaa suomalaista. Niin kuin ylijohtaja aikaisemmin tuossa jo mainitsi, Hämeenlinna on ensimmäinen suomalainen sisämaakaupunki, jonka perusti Pietari Brahe vuonna 1639. Myöskin ministerille oikein lämpimästi tervetuloa tänne Hämeenlinnaan. Säveltäjämestari Sansi Peiluksen syntymäkaupunkimme on luova ja tulevaisuutta vahvasti rakentava kaupunki. Niin kuin aikaisemmin jo mainitsi niistä tuloksista, olemme tehneet vahvaa kehitystyötä sosiaali- ja terveydenhuollon puolella, myöskin opetustoimessa ja myöskin monien muiden palveluiden alueella. Digitalisaatiota hyödynnämme ennakkoluulottomasti asukkaidemme hyväksi. Olemme ensimmäinen suomalainen kunta, joka sai UNICEFilta lapsiystävällinen kunta tunnustuksen, tunnustuksena siitä työstä, mitä lasten ja nuorten ja heidän tulevaisuutensa eteen teemme. Hämeenlinna haluaa olla elinvoimainen kaupunki myös tulevaisuudessa ja selvitä kuivin jaloin myös tulevasta valtakunnan tason muutoksista. Täällä kanta on jo pitkään valmistauduttu tuleviin muutoksiin ja maakunta sote on rakennettu useissa yhteisissä työryhmissä ja työ on edennyt jouhevasti. Uudistumisesta meillä on historiastakin kokemusta jo Kreivi Pietari Brahen ajoilta. Hänhän uudisti Suomea merkittävällä tavalla ollessaan Suomessa kaksi eri kautta. Voitaisiinko sanoa, että maakuntauudistukset olivat jo tuolloin ajankohtaisia? Ensimmäisellä kaudellaan 1637–1640 Brahen mielestä Suomen läänit olivat liian laajoja ja hänen esityksestään läänejä jaettiin pienemmiksi kokonaisuuksiksi. Läänien pienentyessä verotuksen järjestämistä ja valvomista tuli helpompaa. Hän pyrki uudistuksillaan tehostamaan, yhtenäistämään ja keskittämään hallintoa ja myös pyrki parantamaan veronkantoa ja paikallishallintoa. No, toisella kaudellaan 1648-1651 Praha aloitti virkansa hoitamisen pitkillä tarkastusmatkoilla, ilmeisestikin muutosjohtajan ominaisuudessa. Praha jatkoi läänien hallinnon tehostamista, mutta tällä kertaa aikaisemmin jaetut läänit yhdistettiin uudelleen jotta palkkakulut vähenisivät. Siis hajautettiin, keskitettiin ja niin edelleen. Näin tarina on jatkunut vuosien saatossa ja tänään ollaan jälleen samojen muutosten edessä. Ollaanko siis palaamassa kreivin aikaan vai olemmeko kreivin ajassa? Hämeenlinnalla on vankkaa kokemusta rakenteellista muutoksista myös 2000-luvulta. Vuonna 2009 toteutettiin suuri monikuntaliitos kuuden kunnan kesken, jolle nykyinen Hämeenlinna muodostettiin. Palvelurakenteita ja toimintamalleja uudistettiin vastaamaan muuttuneisiin palvelutarpeisiin ja muutoksessa onnistuttiin erinomaisesti. Viimeisen isompi muutos toteutettiin viime vuonna, jolloin uusi Hämeenlinna aloitti toimintansa ja muutoksella osiin varaudutaan myös tuleviin maakunta- ja sote Suomen terveydenhuolto on lähtenyt kasvuun hyvin vaatimattomista oloista ja matka on ollut pitkä. Suomen modernin lääketieteen historian voidaan katsoa alkanen vuonna 1640, kun Suomen rakennettiin Ruotsin hallinnon alla ensimmäinen yliopisto kuninkaallinen Turun Akademia, siis Pietari Brahen aikana. Lääketieteen ala ei ollut tähän aikaan erityisen arvostettua, joten koulutetut terveydenhuollon ammattilaiset pysyvät vähälukuisena pitkään. Väestötilastojen valossa 1900-luku näyttäytyy Suomessa menestystarinana. Suomessa vastasyntyneiden elinajan orote on vuosisadan aikana kaksinkertaistunut, ja nykytilanteen globaali vertailu puolestaan osoittaa, kuinka poikkeuksellisella tavalla Suomi ja muut länsimaiset hyvinvointivaltiot ovat onnistuneet ratkaisemaan terveyteen liittyviä ongelmia. Kun länsimaissa elinajan odote yltää jo 80 vuoteen, suuressa osassa maailmaa luku jää edelleen alle 60 vuoden. Toisin sanoen eletään tilanteessa, jossa Suomi oli 1940-1950-luvuilla. Nyt kuitenkin tarvitaan muutosta kulukehityksen hallintaa saamiseksi. Virellä olevan sote-uudistuksen tavoitteena on uudistaa sekä 1920-luvulta lähtien muotoutunut palvelurakenne sekä myös 1960- ja 70-luvulla vakiintunut rahoitusjärjestelmä. Nämä terve sospäivät pureutuvat meneillään oleviin muutoksiin monipuolisesti. Päivien aikana saadaan syvällinen kuva, mitä meneillään oleviin muutoksiin sisältyy, mikä meitä on odottamassa. Hämeenlinnan kaupungin puolesta toivotan teille oikein antoisia ja inspiroivia päiviä täällä Hämeenlinnassa Hämeenlinnan verkatehtaalla. Kiitos ja tervetuloa. Arvoisa ministeri, pääjohtaja, kaupunginjohtaja, hyvät terve seminaarin osallistujat. Minulla on ilo toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi myös Kanta-Hämeen sairaanhoitopiirin puolesta. Kiitän myös THL ja siitä, että olemme saaneet olla mukana omalta pieneltä osaltamme varmistamassa tämän tilaisuuden onnistumista, ja se on ollut meille, meille myös innostavaa. Todella lämpimästi tervetuloa. Kun ajoin tänne tänä aamuna, niin pelloilla oli, oli tartuttu toimeen, toukotyöt oli täydessä käynnissä. Lämpötilaero oli jonkun verran, lämpötila oli jonkun verran etelän ja, etelän ja tämän syvän Hämeen välillä, ja, ja tota, Uskon, että kyllä täältä se lämpö leviää myös Metropoliseudulle. Se jonkun verran voi ehkä viedä aikaa, mutta, mutta kyllä sinnekin, sinnekin kesä tulee. Öö, tekojen aika on haastava, haastava seminaarin, seminaarin aihe. Teemavideolla Riku Rantala haastaa meitä sanomalla, että mä väitän, että syrjäyty, kun, kun puhutaan osallisuudesta tai kun puhutaan syrjäytyneisyydestä, niin, niin pitäisi puhua osallisuudesta. Ja tota, osallisuus on tekoja, mä haluan väittää Riku Rantalalle heti vastaan. Eli, eli tota, mä väitän, että, että me tehdään paljon osallisuustekoja. kanta oli juuri eilen, <coughs> eilen Kokemusasiantuntijakoulutuksen päätöstilaisuudessa. Se oli hieno tilaisuus, kahdeksan ja puolen kuukauden koulutus kokemusasiantuntijoille. Meillä asiakkaat ja potilaat osallistuu uuden sairaalan suunnitteluun, asiakasraadit pyörii, pyörii täyttä vauhtia. Menkää teki haastamaan Riku Rantalaa siinä, että, että meillä on paljon osallisuustekoja ja me jaetaan niitä keskenämme ja, ja, ja jatkuvasti parannetaan näissä asioissa. Ranskan, pääministeri, anteeksi, Ranskan presidentti Macron ei ole ainoa, joka uusi sanan herkullinen käyttöä. Meidän maakuntajohtaja sanoi tässä teemavideolla, että maakuntauudistus on herkullinen mahdollisuus muuttaa suuntaa ja ajatella asioita, ajatella asioita uusiksi. Kehotan tätä kaikkia nauttimaan sitä herkkua, suunnanmuutoksen herkkua, Ajatusten uusintamisen herkkua ja sitä me tehdään parhaiten yhdessä, juuri kokoontumalla yhteen tekemään, tekemään näitä asioita. Eli kannattaa, kannattaa nauttia sitä täysin siemauksin. Myös iltatilaisuus tulee olemaan herkullinen ja tervetuloa myös sinne. Ja tätä sanaa voi todella käyttää monella, monella tavalla, niin kuin ollaan kansainvälisestä politiikasta opittu. tekojen aika. Haluaisin parista, parista seminaarin teemasta vielä, vielä puhua teoista. Maakuntajohtaja sanoi myös videolla, että, että valinnanvapaus on innostava ja mahdollisesti pelottava. Se on pelottava sen takia, kun ei ole tietoa. Me halutaan kertoa meidän maakunnan asukkaille siitä, että, että miten meidän palvelut toteutuu. Saatavuustiedot on välittömästi saatavilla. Me päivitetään joka päivä meidän nettisivuille, katsokaa khshp.fi. Päivitetään joka päivä meidän nettisivuille tiedot kaikkien erikoisalojen ja kaikkien toimenpiteiden hoidon saatavuudesta. Sieltä ne on kaikille kansalaisille nähtävissä. Toinen teko liittyy toiseen, toiseen teemaan, talous ja vaikuttavuus. Me ollaan lähdetty opettelemaan yhdessä ruotsalaisten sairaaloiden kanssa sitä, että millä tavalla sitä lisäarvoa, jota me tuotetaan meidän potilaille, ja siihen käytettäviä kustannuksia vertaillaan myöskin ajantasaisesti. Kuukausittain pystytään arvioimaan asioita, me opetellaan eri, eri erikoisaloilla, eli eri hoitoketjuissa nyt tätä, ja tämä on toinen asia, joka on todella, todella tärkeä. Eli näillä sanoilla mä toivotan teidät erittäin lämpimästi tervetulleeksi myös sairaanhoitopiirin puolesta. Tulee voimaan. Mä johtajan juttuani. Jaha, nyt pääsimmekin asian ytimeen. Mutta älkää käsittekö väärin, ei tässä, niin kuin ei sote-uudistuksessakaan, mistään laatikkoleikeistä ole kyse. Tässä ovat terve tapahtuman teemat. Ne ovat tähän asti piileskelleet tuolla kulisseissa ja näkyvät hakevan paikkaansa vielä tänne lavalle tullessaankin. ja, ja vähän niillä oli vaikeutta asettua oikeaan asentoonsa, sellaistahan se on välillä ollut. Mutta nyt ne ovat siis siellä, minne ne kuuluvat. Ne ovat sote- ja alueuudistuksen keskiössä. Siellä nakottavat meidän kolme, kolme seminaarin teemaa, joille kaikille on yhteinen yksi piirre. Nyt on tekojen aika. Ja nyt saamme tilaisuuteen valtiovallan tervehdyksen, jonka tuo meille perhe- ja peruspalveluministeri. Annika Saarikko, ministeri, olkaa hyvä. Kiitos, Marina. Hyvät sosiaali- ja terveysalan ammattilaiset, asiantuntijat, terveysospäivien osallistujat. Kiitos kutsusta saapua tähän vuosittaiseen yhteen tulemisen hetkeen. Aikataulun vuoksi saavuin kesken tämän aloitusohjelman ja kun nuo laatikot lavalla näin, niin ajattelin, että onko tämä järjestetty niin, että puhuja tulee laatikosta tai että ketä näistä sotelaatikoista paljastuu. Niin kuin Marilyn hengessä ja mä mietin, että ketä ihania mun sote maakunta ystäviä voisi löytyä laatikoista. Ja mä jo harjoitin mielikuva-ajattelua, miten tuolta uusista maakunnista laatikoista pompahtaa varmaan tuota pikaa Jan Vapaavuoren iloinen, iloiset kasvot tervehtimään joukkoamme. Ai, kuvitelkaapa tekin mielessäni, se nimittäin kävi minun mielessäni se näytti ihanalta. Kuvitelkaapa tekin se sama. Teidän tapahtuman iso teema on teot. Toimeen tarttuminen ja teot. Ja minulle poliittisena päättäjänä tämän ison uudistuksen tämänhetkisenä vastuunkantajana, joka on saanut aika monen henkilön ketjun lenkiksi liittyä vuosien uudistuksen tässä vaiheessa – Yhdellä loppusuoralla, toivottavasti lainvalmistelun osalta viimeisellä, näiden järeiden isojen kokonaisuuksien osalta, mietin sanaa päätöksenteko. Päätös on myös teko. Ja isoin osa kysymyksistä, joita me eduskunnassa tai maan hallituksessa tällä hetkellä vastaanotamme teiltä, jotka täällä tänään olette paikalla, teillä on suurimmalla osalla vain yksi kysymys. Meneekö sote maaliin? Ja jos mä oikeastaan mietin tänne tullessa, että mitä uutta voisin kertoa. Mä jotenkin koin, mä sanon suoraan tänne tulemisen tällä kertaa tosi vaikeaksi. Kun mä mietin, että mitä uutta mä voisin teille, hyvät ammattilaiset, sanoa, jotka olette tässäkin tapahtumassa Useampana vuonna olleet koolla tämän saman aiheen äärellä, kuuleet juuri sen viimeisimmän päivityksen, mitä ehkä juuri nyt lainvalmistelussa ja poliittisessa päätöksenteossa tapahtuu. Eikä teille kannata tulla perustelemaan sitä, miksi Suomeen tarvitaan uudistus tai että sen pohjana on integraatio 18 maakuntaa ja niin edelleen. Te tunnette nämä faktat. Ja miten onnellinen voisinkaan olla kertoessani, että kyllä, nyt se menee maaliin. Ja virkatehtäväni puolesta mä tietenkin uskon, että se menee. Mutta mä myös henkilökohtaisesti uskon siihen. Ja mä ajattelen, että mä käytän tämän mulle varatun ajan ehkä enemmän pohdiskelemaan sitä, että, että miksi päätöksen teko tarvitaan tekojen sarjaan. Me kaikki tunnetaan ne yksittäiset syyt niin hajanaisesta, sirpaleisesta, osa-optimoivasta palvelujärjestelmästä, jossa aina palveluiden käyttäjä ei asetu keskiöön tai tieto ei kulje, tai me myös tuhlaamme varojamme samalla kun jaamme niukkuutta. Mutta minulle ehkä henkilökohtaisesti kaikkein jysäyttävin kokemus tämän uudistuksen äärellä on ollut havainto Suomen huoltosuhteesta. Suomessa puhutaan syntyvyydestä nyt enemmän kuin koskaan. Ja on korkea aikakin. Mun mielestä sote-uudistuksen perusteluiksi riittää kaksi lukua. Niistä ensimmäinen on sattumavaraisesti poimimani tänä vuonna 70 vuotta täyttävien ikäluokka sotien jälkeisestä Suomesta vuodelta 1948. Suomi sai silloin kasvamaan uusia tyttöjä ja poikia, 108 000. Viime vuonna 100-vuotiaan suomineidon helmoihin syntyi 50 000 lasta. 108 000 on se ikäluokka, joka on nyt virkeitä eläkeläisiä, valtavalta osaltaan kannattelevat Suomea hoitamalla lapsenlapsia, osallistumalla harrastustoimintaan osa vielä työelämässä. Mutta kun tuo joukko vanhenee, me emme voi asettaa kyseenalaiseksi sitä yhteen kirjoittamaamme lupausta siitä, että, me pidämme kiinni hyvinvointiyhteiskunnasta, jossa varallisuudesta riippumatta, korkean verotuksen maana, me huolehdimme siitä, että ihminen saa kunniakkaan ikääntymisen. Oli kysymys niistä viimeisistä vaiheista, jolloin tarvitsee ehkä ympärivuorokautista apua, tai niitä tapoja ja toimintoja, jotka itse asiassa muuten uudessa mallissa jäävät olti kuntien vastuulle, jota kaikessa meidän sotepuheessa me nimitämme katto-otsakkeella ennaltaehkäisy. Minulle tämä uudistuksen keskeisin motivaattori on Suomen huoltosuhde. Ja se, että en ole kenenkään kuullut haluavan ikään kuin irrottautua siitä pohjasta, siitä pohjoismaisesta hyvinvointivaltioajattelusta, jolla kuitenkin tulevaisuudessakin palveluita toteutetaan, vaikka me toteutamme kaksi järeän luokan paradigman muutosta. Eli sen lisäksi, että uudistuksen keskeisin motivaatiotekijä tarve tekoon on vanheneva väestö, kunniakas ikääntyminen, harmaantuva Suomi, jossa myös lasten, nuorten ja työssäkäyvien pitäisi saada hyvät palvelut, tämän uudistuksen ydin hahmottuu itselleni kahden paradigman muutoksen kautta. Ensimmäinen liittyy maakuntapohjaisuuteen, jossa toki voi nähdä viimeisten vuosien saatossa ehkä enemmän hallinnon laatikkoleikkiä, kuka nyt vastaa jatkossa mistäkin. Mutta todellisuudessa väliportaan vastuutaho on merkittävä ajattelutavan muutos siinä, siinä keskinäisessä riippuvuussuhteessa, mikä muodostuu nyt ketjusta kunta maakunta ja valtio. Me asemoimme nämä kaikki uudella tavalla. Jos avaamme ajattelua ei pelkästään sotepalveluihin, vaan vaikkapa sosiaalipalveluihin kiinteässä yhteydessä tarvittaessa oleviin työllisyyspalveluihin, jotka tällä hetkellä ovat olleet valtion viranomaisia alueilla, niistä tulee maakuntien toimintaa ely nykyisistä palveluista. Se on iso ajattelutavan muutos, samoin kuin toisaalta on joillakin vaikea hahmottaa keskustelussa, kun puhumme palveluiden siirtymisestä kunnalta maakunnalle, että ei lähipalvelun fyysisesti tarvitse siirtyä mihinkään, mutta hallintovastuu siirtyy keskitetymmille, isommille kokonaisuuksille. Meitä valmistelussa sosiaali- ja terveysministeriössä tällä hetkellä kiehtoo ja samalla huolettaa kunnan ja maakunnan välinen yhdyspinta josta minusta on tehty ansiokasta selvitystyötä opetushallituksen pääjohtaja Olipekka pekka Heinosen johdolla, erityisesti lasten ja nuorten palveluista. Miten voimme varmistaa, että kunnan ja maakunnan väliin ei tipu apua tarvitseva perhe tai nuori, vaan katsotaan eri kulmista koulutuksen ja harrastusmaailman ja toisaalta sosiaali- ja terveyspalvelujen kautta samaa palvelujen käyttäjää. Toinen jännite liittyy tietysti maakunnan ja valtion suhteeseen. Ei pidä kiistää, että Suomeen on muodostumassa malli, jossa maakunnilla on vahva oikeus toteuttaa palvelut lain puitteissa itse parhaaksi katsomallaan tavalla, mutta jossa on vahva valtionohjaus ja vahva viimekätinen perälauta, jos asiat eivät toteudukaan yhdenvertaisella tavalla. Me tulemme seuraavalla vaalikaudella varmasti keskustelemaan maakuntaverotuksesta, riittää kun kuuntelee kollegoita eri puolueista eduskunnassa. Mutta tämä malli, jota nyt rakennetaan, perustuu vahvaan rahoituksen muutokseen valtion yhteen rahapussiin alueille, jossa osa optimointia on pakko vähentää. On pakko satsata palveluiden vaikuttavimpaan osioon ja on pakko miettiä hoidon koko ketjua. Ei ongelmaa eikä laskua voi lähettää eteenpäin. Se on merkittävä ajattelutavan muutos, jossa euro on konsultti uudenlaiselle ajattelulle. Minusta tämän äärelle me emme ole vielä pysähtyneet tarpeeksi. Ja hallinnon paradigmaan liittyen ehkä kolmas ulottuvuus, kunta-maakunta, maakunta-valtiovälillä. Viimeinen tähän listaukseen ajattelussani hahmottuu maakuntien välisen yhteistyön uutena otteena. Tähän asti sitä on osattu tehdä kuntayhtymärakenteissa, sairaanhoitopiireissä yhden tulevan maakunnan alueella valtaosaltaan. Me olemme vaativimmissa erikoissairaanhoidon asioissa onnistuneet tekemään erityisvastuualueajattelua, jota erityisesti nyt uusilla asetuksillakin ohjataan siten, että tehtäviä jaetaan, vastuutetaan ja myös keskitetään. Se on oikein, koska kaikki katseemme tämän uudistuksen äärellä pitää aina palauttaa erikoispalveluista takaisin peruspalveluihin. Me olemme epäonnistuneet tässä uudistuksessa pahasti, jos teko ei tarkoita tekoa kohti peruspalvelujen vahvistamista. Mutta se, mitä erikoissairaanhoidon yhteistyörakenteista on opittavaa, on laajempi maakuntien välinen työnjako ja vastuutus, myös nyt jo valmisteluvaiheessa. Mitä voisimme tehdä yhdessä, kukin omintakeisesti oman maakunnan tarpeisiin, mutta mitä voisimme tehdä enemmän porukalla ja ajatella yhteistoiminta-aluetta, maakuntien yhteisiä asioita yli niiden reuna-alueiden ja rajojen. Hyvät kuulijat, toinen iso paradigman muutos ja päätöksenteon toinen kulmakivi liittyy tietysti siihen muutokseen, joka kytkeytyy valinnanvapauteen, mahdollisuuteen valita. Olen ajatellut, että valinnanvapautta kannattaa sanottaa myös mahdollisuutena valita. Se on mahdollisuutta valita tietyissä palveluissa se, kuka palveluita tuottaa. Tämän keskustelun äärellä mä olen ollut erityisen huolissani siitä, että on ehkä voimia, jotka tahallaankin vievät ajatusta valinnan mahdollisuudesta tai vapaudesta siihen suuntaan, että meistä tulisi subjekteja ja oikeutettuja valitsemaan se, mitä minä itselleni parhaaksi katson. Se hämärtää ajatusta sote-ammattilaisuuden merkityksestä. Jatkossakin ytimessä on sosiaali- ja terveyspalvelujen ammattilainen, jonka kanssa ja jonka johdolla tehdään valintoja minun potilastilanteeseen, asiakassuunnitelmaan tai palveluohjaukseen liittyen. Ja se ammattilaisuus on uudenkin mallin kruunu ja johtotähti. Valinnan mahdollisuus on palvelun tuottajan. Ei faktisesti siihen, mitä hoitoa juuri minä olisin omasta mielestäni oikeutettu saamaan. Löysin sellaisen ajatuksen jostain, että, että ihmiseltä voidaan viedä kaikki paitsi yksi asia. Ihmisen vapaus valita oma asenteensa. Tätä olen miettinyt paljon. Vapautta valita oma asenteensa. Ja suurta asennemuutosta muutoksen äärellä, kun ollaan, tulee vaatimaan tämä paradigman hahmottaminen meiltä kaikilta. Mitä tarkoittaa uusi järjestelmä, joka ei ole vain hallinnon palikoiden uudelleenjärjestelyä tai uusia työnantajia parille sadalle tuhannelle soteammattilaiselle tai mahdollisuuksia yrityksille tulla kuorimaan kermoja, kuten mallia syytetään? Se on totaalinen ajatteluntavan muutos yhteisvastuullisesta vastuunkannosta, katseesta samaan suuntaan ihmisen parhaaksi, palveluiden parhaaksi. Hyvät kuulijat, asiasisällöistä totean tiiviisti neljä huomiota, ikään kuin viesteinä, joita en aivan hetkeen ole vastaaville yleisöille päässyt uudistuksen ääreltä toteamaan. Varsinainen se megapaketti lakeja, koko uudistuksen ydin ja hallituksen niukka enemmistö eduskunnassa opposition kanssa käy läpi pakettia nyt valiokunnissa. Meillä ei ole toistaiseksi mitään muuta näkyä kuin ajatus siitä, että lait astuvat voimaan heinäkuun alussa. Ja hyvä niin. Mutta sillä aikaa, kun eduskunta käsittelee varsinaisia isoja lakikokonaisuuksia, työ jatkuu kiivaalla vauhdilla. Ensinnäkin olen iloinen siitä, että entinen oikeusministeri, nykyinen Sydänliiton pääsihteeri Tuija Praks on pyynnöstäni tehnyt selvitystyötä järjestöjen asemasta uudessa sote-maailmassa ja väliraportti julkistettiin viime viikolla. Toivon, että pystytte tutustumaan siihen. Mutta toivon, että sen äärelläkin vielä loppuraporttia odottelemme kesällä. Teemme tarvittavat toimenpiteet eri tahoilla, yhteistyössä myös THL kanssa sen pohjalta, mutta kolmannen sektorin äärellä minusta kunnianhimoa ja rimaa pitää nostaa. Mikä on se lisäarvo, jonka laaja suomalainen kolmas sektori sotekentällä tuottaa meidän ihmisille 2020-luvulla? Mikä on aito lisäarvo? Järjestöillä on jossain määrin ilman muuta itseisarvo. Uskon, että me kaikki nojaamme vapaaehtoisuuden arvoon osallisuuden arvoon, mitä järjestöt tuottavat. Mutta sellaista itseisarvoa sen nykyrakenteilla ei ole, etteikö olisi välttämätöntä miettiä, mikä on kolmannen sektorin tuottama lisäarvo. Toinen huomio ajankohtaisesta työstä on se, että sote tulee vaikuttamaan sillä osa-alueella, jota nyt työstämme, eli lainsäädännön pohja. Ei pelkästään niihin lakeihin, jotka nyt eduskunnassa on satoina ja tuhansina sivuina ja pykälinä, vaan meidän virkamiesarvion mukaan vaikutuksia on noin sataan lakiin. Me tarvitsemme siis tukun muutoksia, osa enemmän teknisiä, osa myös periaatteellisia. Näyttää aika selvältä, että terveydenhuoltolakia pitää muokata paljon tämän uuden uudistuksen myötä. Ja toisaalta itse asiassa meillä on vasta työstössä merkittäviä sisällöllisiä muutoksia ja vielä tällä vaalikaudella käsittelyyn tulevia lakeja. Asiakasmaksuja koskien, sisältölakimuutos, vammaispalveluihin, kehitysvammalain ja vammaislain yhdistäminen, vuosia tavoiteltu, hieno ja tärkeä asia. Ja myöskin kinkkinen, mutta tärkeä lakipaketti itsemääräämisoikeuden vahvistamisesta palveluissa juuri niiden kaikkein haavoittuvimmassa asemassa olevien suomalaisten kannalta. Puhumattakaan siitä, että hallitus ei ole luopunut tavoitteestaan monikanavarahoituksen purussa, me tuomme tällä vaalikaudella vielä eduskuntaan lait siitä, että Kelan nykyisin korvaamat ja rahoittamat matkakorvaukset siirtyvät osaltaan myös maakunnan järjestämisen vastuulle. Ja silläkin vastuutamme vahvaa järjestäjää, uudenlaista ajattelua siitä, että on taho, kertaa 18, joka kantaa kokonaisvastuuta. Kuntoutuksen osalta, joista Kela nyt vastaa vaativan lääkinnällisen kuntoutuksen ja kuntoutuspsykoterapia osalta, me tulemme tekemään kokeilulainsäädäntöä. Etenemme varoen näitä hyviä järjestelmiä vaalien, mutta siinäkin vahvistamme ajattelua maakunnasta, joka on palveluiden vastuullisesti ja rahoituksellisesti selkeä kokonais, kokonaistoimija. Aivan viime päivinä olemme käsitelleet tämän uudistuksen tueksi valinnanvapauspilotteja, joita iloksemme kaikki maakunnat halusivat hakea. Kaikkialla Suomessa katsottiin valmistelutilanne sellaiseksi, että siihen voidaan asettaa sisään ja mukaan ensimmäisenä voimaantulon vaiheistuksen osana valinnanvapauden käynnistyminen joko henkilökohtaisena budjettina, asiakassetelina tai sotekeskusten perustamisena. Ja nämä hakemukset ovat parhaillaan käsittelyssämme. Sitä on tehty asiantuntijavoimin esitys meille, meille päättäjille. Ja toivon, että saisimme ensi viikolla kasaan ratkaisut siitä, että ketkä maakunnat pääsevät heti vauhtiin lain voimaan tullen. Ja tavoitteenamme on, että pilottien osalta kaikki maakunnat pääsevät vauhtiin jo ennen varsinaista lain voimaantuloa. Siksi hallitus vahvisti pilottien rahoitusta tuossa muutama viikko sitten kehysriihessään. Ja tästä ajankohtaisten asioiden listauksesta tämän niin uudistuksen liepeiltä terveysalan kasvustrategia. Tämä aihepiiri on kiehtova ja innostava kokonaisuus yksilöllistyvä lääketieteen ja terveysteknologian mahdollisuuksista, jotka hyödyntävät teknologiaa muuten myös sosiaalipalveluita. Aina pitää muistaa, että puhumme molemmista. Tässä Suomessa on tehty isoja kehitysaskelia. Eduskunnassa on käsittelyssä kansainvälisesti katsoen aivan ainutlaatuinen laki, joka lähtee terveystietojen toissijaisesta käytöstä ja sosiaalitietojen toissijaisesta käytöstä juuri nimenomaan tutkimusta hyödyttäen. Paljon helpommin kuin nykytilassa lupaviranomaisten monimutkaisten menettelyjen kautta. Se voisi Suomea houkuttaa kohteeksi kansainväliselle tutkimukselle ja yrityselämälle. Mutta aikaisesti täällä genomien, biopankkien ja terveyttä käsittelevien tietojen äärellä me olemme aivan uudenlaisessa maastossa EU-tietosuoja-asetuksen ja myöskin muuttuvan ilmapiirin suhteen. Tieto meistä on monien arvioiden mukaan arvokkaampaa jo nyt kuin öljy. Ja kun puhumme ihmisten terveystiedoista, me olemme poikkeuksellisen vaarallisella vyöhykkeellä syvässä ytimessä minua ja omaani. Ja me olemme maa, jossa on suhtauduttu poikkeuksellisen myönteisesti tutkimukseen tätä koskien. Tätä pitää ensisijaisena, ensisijaisena kirkkaana tavoitteena vaalia, mutta samalla huolehtia, että Suomi jatkaa edelläkävijänä myös niin, että me vertaa vain sitä, että olemmeko tässä tutkimusmaana ja osaajamaana parempia kuin muut, vaan miten tämä kaikki hyödyttää myös uutta omaa järjestelmäämme. Minä haaveilen semmoisesta sosiaali- ja terveyspalveluja uudistuksesta, jossa innokkain mielin otetaan käyttöön uuden ajan mahdollisuudet lääketieteen ja teknologian turvin. Hyvät kuulijat, tämä uudistus pitää saada nyt valmiiksi. On aivan kohtuuton näky Suomen seuraavista vuosista, jos seuraava hallitus yrittää uudistaa samanaikaisesti sosiaali- ja terveyspalveluita ja sosiaaliturvajärjestelmää. Jälkimmäinen, josta selvästi on muodostumassa iso teema seuraavaa vaalikautta ajatellen, ja kaikki sen allekirjoittavat, on, jos mahdollista, vielä paljon monimutkaisempi kuin tämä palveluudistus. Siksi soisin meidän kaikkien parhaaksi, että tästä pääsisimme nyt eteenpäin kohti toimeenpanoa, jota ilokseni kaikkialla kyllä tehdään hienolla tavalla, mutta uskon, että se vaihde ja vauhti ja näky on vielä toisenlainen kuin eduskuntalakikokonaisuudelle viimeisen kuittauksensa antaa. Toinen osa-alue sen lisäksi, että toivon, että päätös tehdään nyt ja teen sen eteen kaikkeni, niin on se, että sosiaali- ja terveyspalvelujen henkilöstö ansaitsee parempaa. Ei ole kohtuullista ja oikein elää näin pitkään epävarmuuden ajassa. Täällä moni edustaa tätä mainitsemani henkilöstöä. Moni teistä johtaa näitä ihmisiä. Kantakaa huolta siitä, että jaatte heille kaiken mahdollisen tiedon, mitä on, ja kerrotte reilusti sen, mikä on epävarmaa ja kesken. Henkilöstö on saatava mukaan tähän muutokseen. Se on osa tekoa, että kokee olevansa tekijä. Hyvät kuulijat, hyvät koulutuspäivien yhteen tulemisen päivien osanottajat. Muumipappa on sanonut, että luultavasti myrskyjä onkin vain siksi, että niiden jälkeen tulee auringon nousu. Kevään vehreässä tähän aforismiin on hyvä turvautua, mutta päätän puheenvuoroni, jos mahdollista vieläkin ylevämmin sanoilla, jotka itseäni ovat kannustaneet muutoksen ja toimeen tarttumisen tiellä. Soten suhteen moni toteaa, että miksi se ei ole valmistu. Ja seuraavassa lauseessa, miksi sitä nyt niin kovasti kiirehditään. Aika ei koskaan tunnu olevan tälle uudistukselle oikea, eikä sitä tunnu olevan riittävästi, tai sitten tiimalasista on valunut monen mielestä hiekka loppuu jo kauan sitten. Siksi ajatus ajasta. Aika on liian hidas heille, jotka odottavat. Liian nopea heille, jotka pelkäävät. Liian pitkä heille, jotka surevat, ja liian lyhyt heille, jotka iloitsevat. Mutta heille, jotka rakastavat, aika on ikuinen. Kiitos ja mukavia päiviä. Suur kiitos teille, ministeri Saarikko, rohkeasta, viisaasta ja lämpimästä puheesta ja tervehdyksestä meille kaikille täällä. Vielä suur kiitos, ministeri Saarikko.